sä palaat noutamaan, o Jeshua, Sionissa sun kansas ylistäen odottaa, o Jeshua, kauan kovin on aika, kun sä palaat noutamaan, o Jeshua, Sionissa sun kansas ylistäen odottaa. Taivaan pilvein yllä saavut kunniassa ja voimalla enkelin kanssa palaat vielä ylistäen odottaa. Sionissa sun kansas ylistäen kuinka voin kuulua kansasi, Herra, olla osana suunnitelmaa? Kuinka voin syntyä omaisuus kansaan ja liittosi saavuttaa? Muukalainen ja sen kaukaisen kansan, voiko kuulua perillisiin? Sä kutsuit liittymään viinipuolella.
puun runkoon ja näin minut oksastettiin. Baruch Hashem Adonai, Baruch Hashem Adonai, siunattu olkoon nimi Herramme, Baruch Hashem Adonai. Niin paljon rakkautta, armoa näytit, kun uhriksi itsesi soit. En saata ymmärtää suuruuttasi, miksi meille tämän lahjasi toit. Kiitos nyt Jeesus, kun esteet on poissa ja tie auki taivaallisiin. Sydämein huutaa, voi appaa Isä, ja saan avun rukouksiin. Baruch Hashem Adonai, Baruch Hashem Adonai, siunattu olkoon nimi Herramme, Baruch Hashem Adonai. Siunattu olkoon nimi Herramme, Baruch Hashem Adonai. Taivaallinen Isä, me kiitämme siitä, että olet läsnä täällä. Me kiitämme sinun hyvyydestäsi ja laupeudestasi. Herra, me kiitämme siitä, että sinun silmäsi aina katsoo kansasi puoleen, omiesi puoleen, tarkkailee. Sinun korvasi aina on kuulevat korvat, sinä kuulet rukoukset. Kiitämme pojastasi Jeesuksesta Kristuksesta. Kiitämme sitä pelastuksesta, syntien anteeksi antamuksesta, joka hänessä meillä on. Kiitämme, Herra, pyhästä hengestä, tuosta mahtavasta lahjasta, joka tekee meistä uusia ja vaikuttaa meissä ja sytyttää meitä ja innoittaa meitä ja tekee meistä kuuliaisia, Jumala, sinulle. Meillä on niin paljon aihetta kiitokseen, Jumala. Joten ole ylistetty sydämissämme, mielissämme, sielussamme. Kaikki kiitos ja kunnia kuuluu sinulle. Amen. Tervetuloa mukaan näille kesätulille ja toiseen päivään. Eilen jo ajo aloittelimme. Siellä eilen illalla perjantai-iltana oli ensimmäinen osa ja tänään sitten pääsemme jatkamaan. Meillä on tänään kaksi tilaisuutta perää, ja niistä ensimmäinen on sitten tällainen hyvin musiikkipitoinen. Voisipa sitä kutsua musiikkijuhlaksi. Päivi Salokari, meidän oma rakastettu Päivi Salokarimme, aloitteli tuossa kahden laulun kanssa. Ja meillä on vieraana muun muassa täällä sitten Petri Kosonen Floridasta, etänä mukana. Hän laulaa pari laulua myös tämän kokouksen aikana ja sitten julistaa meille sanaa. Jos et päässyt eilen mukaan ensimmäiseen tilaisuuteen, niin sen on näkyvissä Saalemin YouTube-sivuilla. Eli sinne voit mennä sitten katsomaan tuon ensimmäisen tilaisuuden. Pastori, Avainmedian toiminnanjohtaja Marko Selkomaa
hänellä oli erittäin hyvä ja rohkaiseva sana meille kaikille. Ja jälleen päässyt teille mukaan, niin saatat jopa ihmetellä, että mitä ihmeitä nämä kesätulet oikein ovat, että mistä tässä oikein on kyse. No, tuomme konferenssin sijaan tänä vuonna tämän tapahtuman. Mietimme nimittäin vanhemmistona tuossa loppukeväästä, että mitä teemme, kun näyttää siltä, että toisena peräkkäisenä kesänä niin konferenssi jäisi pitämättä. Ja niinpä sitten päädymme siihen, että jotakin haluamme tehdä, järjestää. Meillä on täällä mahdollisuus tehdä jotakin tällaista, virtuaalisesti tuoda ihmisiä yhteen ja heidän kokea Jumalan hengen läsnäoloa ja vaikutusta, saada vierailevia puhujia Suomesta ja Floridasta, joten laitetaan tämä paketti kasaan. Ja sitten Marko Selkomaa ja Petri Kosonen ja Juha Ketola olivat heti messissä mukana, sanovat, että kyllä, pikaisella aikataululla niin homma toimii kyllä meille. Halutaan olla mukana. Ja tässä sitä nyt sitten ollaan. Haluan muuten lähettää terveiset sinne kaikkiin seurakuntiin, missä sitten olettekin katsomassa. Siellä on Sudburysta muun muassa näkyy jo kuvia eilen Facebookissa, että siellä oli porukkaa kirkkosalissa mukana. Ja se oli yksi idea tässä näin, että ihmiset voisivat siellä, missä se on mahdollista, kokoontua kirkkosaleihin sitten yhteen ja kokea yhteyttä sitäkin kautta. Tervehdys myös sinne Markus Rukkilalle, siis Sudburyin, ja sitten Riku Tuppuraiselle Vancouveriin, Paavo Korpelalle Torontoon ja Ismo Nakkille. Nämä, he ovat näitä neuvoantavia veliä, jotka myös sitten antavat vihreän valon tälle tapahtumalle. Ja oletpa sitten lähellä Ontariossa tai kaukana Suomessa tai missä päin maailmaa oletkin, niin lämpimästi tervetuloa mukaan näille kesätulille. Saako Jumalan henki vaikuttaa voimallisesti? Se on ollut rukouksemme. Siellä, missä ikinä katsotkin. No, nyt sitten musiikin pari. Meillä on yhteislaulu seuraavaksi sieltä hengellisistä laulukirjoista. Laulunumero 516. On muuten mahtava nähdä täällä kasvoja, joita ei ole nähnyt moniin kuukausiin. Ihan paikan päällä kirkkosalissa. Eli yhteislaulu 516. Aloitellaan sillä yhdessä ja sitten sen jälkeen Petri Kososella on pari esitystä ja sen jälkeen sitten Jessica bändin kanssa vie meitä eteenpäin. 516.
Kiitos sulle kuukausista, jotka teille kukoistiin. Kiitos myöskin opakeista, jotka mua haavoitiin. Kiitos te. Mä tahdon riittää.
nyt yhdessä laulukirjasta 423, eli laulu 423. Päivä vain, se mua lohduttaapi, hetkinen vain yksi kerrallaan. Isä taivaan kaikki hallitsepi, onneton ko oisi lapsena. Tuska onnea.
kiitosi en voi verrata mihinkään. Kaikki yhdessä, Jeesus. Jeesus, Herrani, ei ole vertaistasi. Lähde tuo, joka ei anoo.
On ollut aivan upeita lauluvalintoja taas tänään, eikö vain? Koskettavia lauluja. Kiitos meidän omalle porukalle, Jessikalle, Katriinalle, Grantille. Sitten siinä on Erik rummuissa ja Matt kitarassa ja laulaa myös. Me otetaan yksi yhteinen laulu vielä, yhteislaulu tässä näin, ennen kuin sitten Petri Kosonen tuo meille sanan. Ja mehän tunnetaan Petri. Hän on nyt ollut takaisin Pohjois-Amerikan mantereella reilun vuoden verran. Ja kun muistelen Petriä, niin mieleen tulee paljon hyviä muistoja, mutta päällimmäisenä nousee esille tietysti se voitelu, joka hänellä on ylistyksen johtajana. Mutta se profeetallinen voitelu, joka tulee läpi, on hän sitten pianon takana, laulaa hän tai julistaa hän sanaa. Niin hänessä on sellainen hyvin vahva profeetallinen voitelu. Se tulee läpi mielestäni kaikessa, mitä hän tekee. Joten mielenkiinnolla odotan, että mitä Jumala on hänen sydämelleen meitä varten laskenut. Mutta nyt otetaan yhteislaulu, ennen kuin sitten Petri tuo meille sanan. Sen voimasta voitamme
Tervehdys teille rakkaat ystävät, missä sitten olettekin Kanadassa ja eri puolilla maailmaa, jotka katsotte tätä konferenssia. Mikä ilo ja etuoikeus jakaa teidän kanssanne tänään muutama rohkaisun sana, muutama ajatus. Ja ennen kuin menen tähän viestiin tai sanomaan, jonka Herra laski mun sydämelle, niin kiitos Klaus, pastori siellä Thunder Bayssä ja vanhemmistoseurakunta. Tästä etuoikeudesta 2 vuotta saatiin palvella siellä Salem-seurakuntaa ja monia todella hyviä muistoja, vaikka oli lyhyt aika, mutta oli todella siunattu aika. Ja nyt ei päästä ihan sinne tai olla ainakaan viime aikoina päästy käymään, mutta meidän perheellekin erikoinen paikka siinä mielessä, että meidän rakas Ruben, meidän toinen lapsi, meidän ensimmäinen poika, syntyi siellä Thunder Bayn sairaalassa. Eli erikoinen paikka, ja Ruben on jopa Kanadan kansalainen. Mutta mennään nyt siihen sanaan, joka mun sydämellä on tähän konferenssiin laskeutunut. Kun sain kutsun, niin on tietenkin rukoillut, ja Herra laski mun sydämelle sanoman, jonka jaoin täällä meidän seurakunnalle viime vuoden huhtikuussa 2020. Silloin elettiin todella erikoisia tilanteita täällä, niin kuin myöskin monissa muissa paikoissa
itse asiassa koko maailmassa. Täällä oli just mennyt tilanteet, vieläkin lockdown niin kuin sanotaan, ja ei voitu kokoontua ja korkeintaan pienissä ryhmissä ja piettiin kokouksia netissä ja Zoom-rukouskokouksia ja niin edespäin. Kaikki me tiedetään, minkälainen on ollut viime vuosi. Mutta ennen kuin kerron tarkalleen, mistä puhun, niin minun on kerrottava myös vähän taustaa sille, että miten tämä sanoma syntyy, koska sillä on kuitenkin suuri merkitys sitten, kun jatketaan tätä yhdessä tätä sanomaa. Oli keskiviikko 22. huhtikuuta. Yleensä en ole näin seikkaperäinen, mutta nyt kerron. Välillä aina silloin tällöin vähintään kerran kuukaudessa, mutta välillä useamminkin, niin vietetään vaimon kanssa ja seurakunnan kanssa paastopäiviä. Tämä oli nyt sellainen, joka vaan kahdesta oltiin päätetty, että paastotaan ja rukoillaan, etsitään Herran kasvoja. Ja siinä ennen illan rukouskokousta niin päätettiin, että lähdetään pienelle kävelylenkille. Niitähän sai silloin tehdä, vaikka oli nämä kovat rajoitukset. Ja ajettiin siitä paikasta, jossa asuttiin, niin Intracoastalille, joka on tämmöinen veden lähellä oleva alue ja kauniita taloja. Siinä oli kiva kävellä ja oltiin matkalla sinne ja pieni automatka ja useimme perheenä silloin rukoillaan, kun ollaan autossa. Kyllä kotonakin ja muissa paikoissa, mutta auto on semmoinen paikka, jossa kaikki on yhdessä ja pidettiin pieni rukoushetki perheenä. Ja joskus kun mä oon paastonut, niin tulee hyvin kirkkaasti joku ajatus tai Jumala antaa sanan. Ja siinä vaikka oli hyvin lyhyt rukoushetki ja en ollenkaan ollut ajatellut näitä asioita, niin mun sydämelle laskeutui Raamatun kohta, jonka luen ihan kohta ja sitten katsotaan sitä enemmän yhdessä. Mutta se vaan laskeutui mun sydämelle, tultiin ulos autosta, lähdettiin kävelemään, mutta mun oli pakko vaan löytää se heti. Googlea käytin ja mentiin Raamattuun ja Karoline kysyi multa, että mitä sä teet puhelimella, koska yleensä kun me mennään ulos kävelemään, niin en tuijota kännykkää. Mutta otin tosiaan kännykkä esille ja löysin tämän Raamatun paikan ja koin todella, että Herra puhui mulle. No, meillä oli rukouskokous illalla Zoomin kautta, enkä siinä maininnut sen enempää. Ja yleensä mä valmistelen aina mun saarnan perjantaina. Se vaan toimii mulla. Perjantaina mä istun ja valmistelen sunnuntain puhetta. Mutta tällä kertaa jostain syystä koin vaan, että alan heti jo torstaina. Ja mulla oli ajatus jo alun perään sitten vähän, että minkälaisen otsikko antaisin tälle puheelle ja mutta sitten kun olin valmis, niin mä huomasin, että tämä ei niin kuin natsaa, tämä ei istu. Ja mietin ja rukoilin, että minkälaisen otsikon antaisin. Ja päädyin sitten tämmöiseen kuin time is running out. Aika on käymässä vähin tai aika on loppumassa tai loppumaisillaan. Ja sitten lähetin meidän seurakuntalaisille yhdelle Satulle, niin lähetin pyynnön, että voitko tehdä kuvan tästä aiheesta, nämä sanat, ja sitten tiimalasi, jossa on hyvin vähän hiekkaa jäljellä. Ja samana päivänä jo sain hienon kuvan, en tiedä, ehkä tulee jopa teille siihen näkyviin tai on tullut, mutta jossa luki vaan, aika on käymässä vähin tässä vaiheessa englanniksi, time is running out, ja olin oikein tyytyväinen siihen. No, tässä ei nyt mitään kovin erikoista muuten, kun tietenkin koen, että tämä on Herran sana ja Raamatusta löysin jotain, mikä hyvin voimakkaasti vahvistaa näitä ajatuksia. Mutta sitten siinä iltapäivänä, ja jälleen kerron ihan ajankohankin, kello 3.54 iltapäivällä tai 15.54, niin tuli meidän yhdeltä seurakuntalaiselta Melodilta, joka tuli pystymetsästä uskoon ehkä 10 vuotta sitten ja on osa meidän seurakuntaa. Meillä on tämmöinen WhatsApp-ryhmä seurakunnassa, jossa yleensä jaetaan rukouspyyntöjä tai kiitosaiheita, joskus jotain hauskojakin juttuja, ja me pysytään yhdessä myöskin viikolla. Mutta hän laittoi hyvin erikoisen viestin, niin kuin sanotaan, out of the blue. Ei ollut mitään selitystä eikä mitään. Siinä oli 5 hymiötä. Uskon, että kaikki tiedät, mikä on hymiö, mutta jos et jostain syystä tiedä, niin on niitä semmoisia juttuja, mitä laitetaan tekstiviesteihin tai muihin, jos joku hymyilee, tai voi olla lehmä, tai voi olla salama, tai mikä tahansa. Ja hän laittoi 5 hymiötä. Siinä päivänä kukaan ei ollut laittanut mitään, kukaan ei ollut puhunut näistä asioista, aiheista. Siinä oli 5 hymiötä. Yksi oli lammas, sitten oli maapallo, tuli tiimalasi ja rukoilevat kädet. Ja nyt tässä vaiheessa tietenkin voit ymmärtää, että mua alkoi kiinnostamaan. Mä olin just pyytänyt, että saisin tällaisen kuvan ja tämän aiheen. Ja mä laitoin siihen meidän
WhatsApp-ryhmään sitten kysymyksen, että ihan näillä sanoilla, että wow Melody, en tiedä miksi käytit tiimalasia viestissä, mutta se tulee myös olemaan osa sunnuntain saarnaani. Katsoin sitten vielä nämä hymiöt läpi kännykässä ja niitä on kaksi. Yksi, missä on paljon hiekkaa ja yksi, missä on vähän hiekkaa. Hän oli valinnut nimenomaan se, missä on vähän hiekkaa. Enkä ole nähnyt tällaista viestiä oikeasti missään vuosiin. No, kysyin, että miksi. Hän vastasi näillä sanoilla. Ja jos haluat joskus tapaat minut ja haluat nähdä mustaa valkoisella, niin voin kaikki näyttää. Hän kirjoitti kirjaimellisesti näillä sanoilla, hän alkoi sitten vastauksen. Time is running out. Eli tarkalleen sama, mikä oli mun saarnan otsikko, ja joka pohjautui siihen Raamatun paikkaan, joka Herra mulle antoi. No ymmärrät, että me kaikki sitten ihmeteltiin tätä asiaa. Ja sitten hän jatkoi näillä sanoilla vaan heti perään. Käytä aikasi viisaasti. Tähän löytyy Efesolaiskirjasta muun muassa. Aika on kallisarvoinen ja lyhyt. Jokaisella meillä on aika, me käytä se viisaasti. Ja sitten siinä oli vähän muuta keskustelua, mutta mitkä on mahdollisuudet, jos ajatellaan todennäköisyyttä, että tällainen asia vaan tapahtuu? No me ymmärretään, että se on hyvin pieni. Mutta Raamattu puhuu tästä. Ja tämmöisiä kokemuksia mulla on ollut erilaisia ja varmaan sullakin, miten asioita vahvistetaan. Ajattelet jotain asiaa, mutta tämä oli jotenkin niin seikkaperäinen ja niin erikoinen. Ja tämä on elänyt mun kohdalla sitten siitä lähtien hyvin voimakkaasti, ja kohta luen sen Raamatun kohdan, mistä puhutaan, mutta toisessa korintolaiskirjassa 13 ja 1 tuttuun tapaan sanotaan, että jokainen asia on vahvistettava kahden tai kolmen todistajan suulla. Eli tämä oli sellainen asia nyt, joka ainakin minulle tuli hyvin voimakkaaksi vahvistukseksi, ja tämä on sellainen muistutus, mikä meidän kannattaa saada aina silloin tällöin, ja siitä lähtien, nyt mä oon kantanut mun sydämessä näinä erikoisina aikoina, näinä, jolloin tapahtuu hyvin paljon maailmassa, enkä mennyt niinkään yksityiskohtiin ollenkaan, mutta mulla on vaan sellainen vahva tietoisuus, että meidän Herramme on tulossa, ja hän on tulossa hyvin, hyvin pian. Raamatussa puhutaan siitä, miten hän on jo ovella. Suomalaiset käännökset käyttää vähän erilaista tapaa kääntää tuo jae, mutta usein englanninkieliset muun muassa puhuu siitä, että kun näette näiden asioiden, tietyt asiat alkaa tapahtumaan, niin tietäkää, että hän on jo aivan ovella. Ja mä oon vakuuttunut siitä koko sydämestäni, se mitä monet on puhuneet vuosikymmeniä, ja te olette monet olleet uskossa kenties todellakin vuosikymmeniä, ehkä enemmän kuin puoli vuosisataa, ja olet kuullut monia saarnoja puheita näistä aiheista, mutta minullekin, joka on ollut uskossa tänä vuonna 41 vuotta, niin jotenkin tämä asia on tullut eläväksi ehkä enemmän kuin koskaan elämäni aikana, että Jeesus Kristus on tulossa hyvin, hyvin pian. Mutta nyt mä haluan lukea sen Raamatun kohdan, joka siis laskeutui mun sydämelle. Ja on vastaavia Raamatun kohtia, on Pietari kirjoittaa näistä, Jeesus puhuu näistä, Paavali kirjoittaa näistä. Löydät näitä ja tietenkin Ilmestyskirjasta löydät, mutta ei ole ihan tämä tyypillinen Jeesus tulee puhe. Mutta luen nyt ensin tämän tähän alkuun. Ensimmäinen Korintolais 7 ja jakeet 29-31. Tässä oikeasti asian yhteys on avioliitto, ei niinkään Herran paluu tai ajan käyttö ensisijaisesti, vaan se siunattu avioliitto. Mutta keskellä kaikkea tätä Paavali siis sanoo nämä sanat. Ja nyt erikoistaa ensimmäinen lause, jonka luen. Sen vain sanon, veljet ja lisään siskot, että aika on lyhyt. Ja annan muutaman käännöksen kohta. Ja sitten mitä pitäisi tapahtua meidän elämässä, kun me ymmärretään, että aika on lyhyt? Olkoon tästä lähtien nekin, joilla on vaimo, kuin heillä ei vaimaa olisikaan. Nyt ymmärrätte heti saman tien, että en ole jättänyt vaimaani, enkä ajattele sellaisia ajatuksia ja pidän huolta perheestä. Mutta tässä tulee niin kuin se esille, jos me ymmärretään, että aika on lyhyt, niin meissä alkaa tapahtumaan jotain. Voisi sanoa, että meidän fokus muuttuu, meidän prioriteetit muuttuu ja se kaikkein tärkein asia laitetaan ensimmäiselle tilalle ja sitten muut asiat saa hieman toisen, ne tulee niin kuin toiselle sijalle, ei tietenkään väärällä tavalla. Mutta Paavali sanoo siis näin voimakkaasti. Ne, joilla on vaimo, kun heillä ei vaimoa olisikaan, ne, jotka itkevät, kun eivät itkisi, ja ne, jotka iloitsevat, kun eivät iloitsisi, olkoon ne, jotka ostavat, kun eivät ostaisi mitään,
Ja ne, jotka käyttävät hyödykseen tätä maailmaa, kun eivät siitä hyötyisi, sillä tämän maailman muoto on katoamassa. Ja nyt erityisesti se, mikä siis sanottiin jakeen 29 alussa, sen vain sanon veljet, että aika on lyhyt. Luen muistakin käännöksistä. Uusi käännös sanoo sen näin, aika on käymässä vähiin. Uusi testamentti ja psalmit nykysuomeksi sanoo, meillä ei enää ole paljon aikaa. Sitten on englanninkielisiä käännöksiä, esimerkiksi Amplified, suoraan käännettynyt osa tätä jaetta, aika on lyhennetty. Siinä annetaan sellainen ajatus. Ja New Living Translation sanoo, aika joka on jäljellä on hyvin lyhyt. Ja nyt on vaan niin, että Jumalan kellot käy. Ne vaan käy, ne tikittää koko ajan. Ja jossakin vaiheessa tulee se hetki, kun viimeinen hiekanjyvä tipahtaa tuon tiimalasin läpi. Ja ne lupaukset, jotka hän antanut sanassaan, ne lupaukset, jotka hän antoi apostoleille, kun hän nousi sieltä öljymäeltä taivaasiin ja enkeli tuli ja sanoi, että sen Jeesuksen Kristuksen, jonka näitte nousevan taivaasiin, samalla tavalla hän tulee takaisin. Ne lupaukset, jotka hän antanut, jossain vaiheessa tulee se hetki, kun Jumalan kelloissa, jos ollaan 5 vaille, ollaan 4 vaille, 3 vaille, 2 vaille, 1 vaille, ja on viimeiset 60 sekuntia, jossain vaiheessa tulee se hetki, kun se viimeinen sekunti menee 12 kohdalle, ja siinä vaiheessa Jeesus Kristus tulee. Ja nyt mä oon vakuuttunut koko sydämestäni siitä, että me eletään niitä aikoja, kun Jeesus Kristus pian tulee takaisin. En lähde siihen, enkä yritä, enkä ole koskaan edes ajatellut, että alkaisin puhumaan kuukausista, päivistä tai tunneista. Monet ovat valitettavasti lähteneet siihen, ja Raamattu selvästi opettaa, että kukaan ei tunne, ei tiedä sitä hetkeä eikä tuntia, milloin, niin kuin englanninkielisessä sanoo, monet hour and the day when he comes, eli se päivä ja se tunti, kun Jeesus tulee, kukaan ei sitä tiedä. Mutta samalla Raamattu opettaa, että meidän tulisi tunnistaa se aika, jossa elämme. Ja nyt jos vähänkin avaa silmiä ja katselee maailmaa, niin kaikki on kohillaan, aika kohillaan siihen, että Jeesus Kristus voi tulla ja myöskin siihen, että antikristuksen aika voi alkaa. On monia asioita, joita ei voitaisi ikinä ajatella, että 80-luvulla, 90-luvulla, 70-luvulla, kun mä olin lapsi, niin mietittiin, että miten ihmeessä esimerkiksi tämä pedon merkki, mikä ihme se on ja miettikää, kun ei Paavali, vaan Johannes näkee tämän ilmestyksen 1900 vuotta sitten noin siellä Patmoksen saarella ja sanotaan, että kukaan ei voi ostaa ja myydä ilman sitä merkkiä kädessä tai otsessa. Ja vielä 80-luvulla me mietittiin, että mikä ihme se on. Ja mä oon kuullut monenmoista selitystä. Mutta vaan viime vuosina, ei kauan sitten kuin näin, ja koko ajan tämä teknologia menee eteenpäin, enkä pelottele näillä, meillä on nostaa päämme ja tiedä, että meidän lunastuksen päivä on lähellä. Mutta siru voidaan laittaa, pieni siru johonkin käteen, tai voidaan laittaa jopa otsaan, ja pian voidaan kulkaas kävellä, ja voidaan nyt jo, ihmiset menee työpaikoille, jotka on kokeiluvaiheessa näiden asioiden kanssa, blip sanotaan vaan, tai blip sanotaan vaan otsasta, ja pääset sisälle, tai et pääse sisälle. Kohta on se aika, kun blip, niin voit ostaa, voit myydä, mutta jos tässä ei ole sitä, ja siihen liittyvää kaikkea muuta, mistä puhutaan, niin silloin ollaan siinä tilanteessa, että antikristus pystyy hallitsemaan tätä maailmaa. Mutta sitä ennen uskon, että meillä on vielä paljon tekemistä ja hyvää tekemistä. Ja Herra haluaa kutsua omaansa heräämään näissä ajoissa. Että ei me vaan olla niiden joukossa, jotka nukkuu. Että ei me vaan olla niiden joukossa, jotka tekee asioita, jotka ei ole Herralle mieleen. Vaan me oltaisiin niiden joukossa, jotka joudutetaan Kristuksen tulemista. Mä oon vakuuttunut siitä, että Jeesus tulee pian. Mä oon vakuuttunut siitä. No, mä tiedän, kun mä puhun näistä asioista, niin tämä voi herättää erilaisia ajatuksia ja tunteita ja voi lähteä moneen suuntaan ja itsekin lähdin jo vähän tiettyyn suuntaan, mutta hillitsen nyt itseni ja mennään takaisin tähän, että Jeesus pian tulee, aika on käymässä vähin ja mitä sitten se merkitsee meille meidän elämässä. Mä kuulun niiden joukkoon, niin kuin monet teistä, että oot kuullut monia saarnoja Jeesuksen takaisin tulosta. Mä synnyin vuonna 75. Ja silloin oli vielä voimakkaasti opetusta Jeesuksen paluusta. Taivas saarnattiin ihanaksi ja helvetti kuumaksi.
Ja mä olin 5-vuotias, mä annoin elämäni Jeesukselle ja annoin elämäni Jeesukselle 5 kertaa varmaan samana vuonna. Mulla on jotenkin semmoinen herkkä omatunto ja halusin aina antaa uudestaan elämäni Jeesukselle, varma siitä. No, mun veli antoi elämänsä Jeesukselle, hän on 4 vuotta vanhempi, mutta just tämä ratkaisu hänen kohdalla, niin se viipyy. Että hän oli ehkä 12-vuotias, jos nyt oikein muistan, en varmistanut tätä, mutta kuitenkin ainakin useita vuosia myöhemmin oli vasta se hetki, kun hän antoi elämänsä Jeesukselle. No, jos äiti ja isä ei tullut kotiin ajoissa rukouskokouksesta, niin meillä oli herätyskokous kotona. Mun veli johti sitä. Jeesus on tullut takaisin ja me jäätiin tänne. Oi että, ja sitten oli itku ja hammasten kiristys ja me katsottiin ikkunasta, että tuleeko äiti ja isän auto. Ja sitten kun se tulikin, niin oi mikä helpotus. Ja paljon oli ihanaa opetusta ja itsekin yritän parhaani tässä ja kunnioitan jokaista Herran palvelijaa, mutta ehkä välillä osa meistä joutui pelon alle ja tiedän, että en ole ainut. Eli Jeesuksen tulo, joka on ihana asia uskovalle, ehkä tuli sellaiseksi asiaksi, joka pelotti aika paljon myöskin meitä ihmisiä. Ja ehkä pieniä erityisesti, en tiedä, mutta en moiti ketään. Kiitos Herralle, olen täysin vapaa tänään näistä peloista ja tiedän, että jos Jeesus tulee tänään, niin hups, yläilmoihin mennään. Ja se on aivan ihana asia. Mutta jotain tapahtui vuosien varrella. Nyt ei enää niinkään moni puhu siitä, on niitä, jotka puhuu, mutta on tällaiset huudot ja rohkaisut ja saarnat, joskus jopa pelottelut. Niitä ei paljon kuule. Jeesus tulee pian, mutta ei tullutkaan. Ja se, mitä voi tapahtua, niin me voidaan tottua ja me voidaan tuudittua sellaiseen ajatukseen, että kyllä Jeesus tulee, mutta ei nyt ainakaan vielä. Ei ainakaan pian. Ja jos on näin, jos on tällainen ajatus, tällainen asenne, niin se voi helposti alkaa vaikuttamaan meidän käytökseen. Se voi alkaa vaikuttamaan meidän rukouselämään. Ja mainitakseni joitakin esimerkkejä, mutta se voi myöskin alkaa vaikuttaa meidän käytökseen ja jopa siihen, että meidän vaellus ei enää ole ihan sellainen kuin sen tulisi olla. Meistä voi tulla välinpitämättömiä. Meistä voi tulla ihan vaan sellaisia, että me annetaan vaan asioiden olla. Pahimmassa tapauksessa meistä voi tulla niin kuin Matteus 24:48 sanoo, jossa Jeesus opettaa uskollisesta palvelijasta ja sitten pahasta palvelijasta. Ja hän sanoo näin, mutta jos palvelija on paha, hän sanoo sydämessään, minun herrani viipyy. Ja tämä on se ajatus, mä haluaisin, että me otetaan se pois. Aika on käymässä vähin. Meidän Herramme ei viivy. Ja hän alkaa lyödä palvelustovereita ja syö ja juo juopuneiden kanssa, mutta päivänä, jota hän ei aavista, ja hetkenä, jota hän ei tiedä, hänen Herransa tulee, sitten jatkoo aika rankkaa tekstiä, ja hakkaa hänet kappaleiksi ja määrää hänelle saman osan kuin tekopyhille. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Mutta pääajatus, joka on tässä, on tämä ajattelumalli. Minun Herrani viipyy. Ja sitten siitä seuraa huonoja asioita. Ja nyt ei välttämättä edes ole synnistä kyse. Eli nyt en puhu niinkään taivaspaikasta. Tämä on todella tärkeä, jos se on sulla kysymysmerkki, niin laita se tänään kuntoon. Mutta voi olla muutenkin, että meiltä katoaa vähän niin kuin sellainen terä. Jos ajatellaan näin, että jos mulla on paljon aikaa, niin mä tiedän, että ei ole kiire tehdä sitä asiaa. Me ollaan erilaisia, mutta jos mulla on paljon aikaa, niin ei ole pakko mennä suihkuu vielä ja voi antaa hiusten olla ja voi olla pyjamassa kotona ja voi vaan ottaa iisistä. Mutta jos mä tiedän, että mulla on hyvin vähän aikaa jäljellä, niin mun on pakko skarpata nyt. Ja joskus tulee tosi kova vauhti päälle, kun ymmärtää, että nyt mulla ei enää paljon aikaa. No mä annan sulle esimerkki. Jos mä sanon sulle varmana tietoni, ja mulla ei ole tätä tietoa, mutta mä vaan käytän esimerkkinä, että Jeesus tulee 70 vuoden päästä, niin sinä ja minä, kaikki me asennoidutaan tietyllä tavalla. No, mä haluan elää Herralle, mä haluan tehdä kaikkeni, mutta jos mä tiedän, että hän tulee 70 vuoden päästä, niin mä asennoidun ehkä elämään tietyllä tapaa. Ja eräs mies Jimmy Evans on sanonut niin hyvin, hän sanoi, että suunnittele elämäsi niin kuin eläisit 100 vuotta, mutta elä se niin kuin hän tulisi takaisin, siis Jeesus, tänään. Siinä on jotain upeaa ja tiedän, että 70-80-luvulla, se on mun perspektiivi, sillä oli ihmisiä, jotka ei mennyt opiskelemaan ja ei ostanut ehkä kiinteistöä, eikä koska Jeesus tulee pian, niin
annetaan kaikkien näiden olla ja tässä sitä ollaan. Mutta en puhu nyt siis itseäni vastaan. Jossain vaiheessa ajan ikkuna sulkeutuu ja mä uskon, että me ollaan hyvin lähellä. Jos sanoisin, että Jeesus tulee 7 vuoden päästä, niin mä uskon heti, että sä skarppaisit enemmän. Ja nyt mä uskon, en tiedä onko viikoista, päivistä, kuukausista, vuosista, mutta jotenkin mä en vaan jaksa uskoa, että puhutaan enää vuosikymmenistä. Mä uskon, että ehkä korkeintaan vuosista. No, se oli mun ajatus tähän vaiheeseen. Koettele se, pidä se, mikä hyvää on. No, mitä jos mä sanoisin sulle, että Jeesus tulee 7 kuukauden päästä? Kuinka moni skarppaisi siinä vaiheessa? Jos istut jonkun vieressä siinä, niin laitapa vähän kyynärpäätä ja kysytty, skarppaisitko siinä vaiheessa? Ihan varmasti. Nyt on kesäkuu. Meillä olisi tammikuussa 2022 tietäisi, että Jeesus tulee. Jotain tapahtuisi sun ja mun kohdalla siinä vaiheessa. Just tämä on tämä ajatus, jos aika on tosiaan vähissä. Jos sitä on vähän, niin mitä tapahtuu? Mitä mulle tapahtui, kun mä koin tämän sanan Herralta, niin heti se laittaa mut se jotenkin, mä vaan skarppaan saman tien. Ja mä oon halunnut elää Herralleni, Herran kanssa nyt vuosia ja vuosikymmeniä jo, mutta se silti niin kuin skarppasi mua vieläkin enemmän siihen. Ja aina me ollaan tässä taistelussa, että jotenkin muut asiat voi saada meistä enemmän ja enemmän otetta. Mutta aina kun me kuullaan tämä, että hei, Jeesus tulee pian ja hän sanoi itse, minä tulen pian. Ja hän haluaa, että me eletään tämän tietoisuuden kanssa. Ja jos nyt me tiedetään, että Jeesus tulee 7 kuukauden päästä, mä uskon, että näin ei ole mitään pahoja asioita, mutta ehkä me kiillotettaisiin autoa vähän vähemmän tai venettä. Ehkä me jotkut asiat, ehkä mökki, joku mökki, ehkä viikko 3 viikosta jäisi pois meidän mökkilomalta tai muuta. Ja me kaikki se, mikä liittyy iankaikkisuuteen, kaikki se, mikä liittyy hänen valtakuntaansa, ja eikö ole näin, sieluihin ja heidän pelastukseen ja siihen, mikä mun tehtävä on siinä kaikessa, niin se saisi aivan erilaisen otteen mun elämästä. Mitä mä voisin tehdä tämän 7 kuukauden aikana, että mun sukulaiset, ystävät, perheenjäsenet, tutut, tuntemattomat, mutta ehkä lähinnä se, kuitenkin se mun piirin, mun naapurit, miten mä voisin saada heidät vielä mukaan Jumalan valtakuntaan ja näin päin pois. Ja jos nyt luetaan nämä Paavalin sanat vielä tässä näkökulmassa uusiksi, ja tällä kertaa Uusi testamentti ja psalmit nykysuomeksi, eli se 1 Korintolaiset 7 kohta. Veljet ja siskot, tarkoitan sitä, että meillä ei enää ole paljon aikaa. Ajattelen nyt tästä näkökulmasta. Niiden, joilla on vaimot, on nyt elettävä kuin eivät olisikaan naimisissa. Nämä on aika erikoisia sanoja, mutta näe se tästä käsin. Jos surette, olkaan kuin ette surisikaan. Jos iloitsette, olkaa kuin ette iloitsisikaan. Jos ostatte tavaraa, eläkää kuin ette saisi pitää sitä hallussa. Jos käytätte tätä maailmaa hyväksenne, olkaan kuin ette käyttäisi. Sillä tämä nykyinen maailma on lähellä loppuaan. Tämä on se henki, joka vei Paavalia eteenpäin, Pietaria eteenpäin, Stefanosta eteenpäin, alkuseurakuntaa eteenpäin. Ja aina kaikkina herätyksen aikoina tämä on se henki, joka on vienyt seurakuntaa eteenpäin. Meillä on vähän aikaa. Eräs henkilö sanoi sen niin hyvin, muistan niin elävästi. Eräs vanhemmiston jäsen yhdessä niissä seurakunnissa, jossa palvelin. Hän sanoi näin, että Jumalan työllä on kiire, mutta ei ole paniikkia. Se on hyvä ajatus. Jumalan työllä on kiire, mutta ei paniikkia. Hyvä ajatus. Mutta tämä on se henki, jossa herätyksen seurakunnat ja herätysajat, aina nämä asiat tulee eläväksi. Meillä ei ole paljon aikaa, Jeesus tulee ja meidän tulee jopa jouduttaa hänen tulonsa. Toinen Pietari 3:11-12, hän puhuu siinä Herran tulosta ja yksi asia, minkä hän sanoo on, koska tämä kaikki hajoaa, millaisia teidän tuleekaan olla pyhässä elämässä ja Jumalan pelossa odottaessanne ja jouduttaessanne Jumalan päivän tuloa. Jos mä tiedän, että on vähän aikaa jäljellä, niin mä haluan sekä odottaa sitä päivää, mutta mä haluan myöskin jouduttaa sitä päivää. Kysyn vielä, mitä jos mä sanoisin, että Jeesus tulee 7 päivän päästä? Mitä sä tekisit silloin? Mitä mä tekisin? Eikö ole mielenkiintoinen ajatus? 7 päivää viikon päästä Jeesus tulee. Silloin hirveän moni asia karsitaan pois elämästä. Ja olisi vaan iankaikkisuus mielessä ja sielut mielessä. Mitä jos mä sanoisin, että Jeesus tulee 7 minuutin päästä? Se on ehkä sen verran, mitä mulla on jäljellä tässä puheessa. 7 minuutin päästä. Kyllä varmaan moni tekisi parannusta vielä varmuuden vuoksi.
ja tee tänään. Koska elä tänään niin kuin Jeesus tulisi tänään, mutta samalla sulla on lupa suunnitella elämää eteenpäin toki. Mitä se olisi 7 sekuntia? Armahda minua, Herra. Tässä olen, lähtään, eikö vaan? Ja niin kuin sanoin jo, että mulla ei ole aikaa, mulla ei ole tuntia ja tarkkaa tietoa siitä, että milloin ihan tarkalleen. Kenelläkään ei ole sitä, isä vain tietää sen. Mutta ajan meidän tulee tunnistaa ja mulla ei nyt aikaa mennä niihin, mutta se aika, missä me eletään, jos vaan saamme silmävoidet, mä uskon, että me nähdään. Israel on yksi asia, teknologia on yksi asia. Nämä asiat, mitkä liikkuu tällä hetkellä maailmassa monella tapaa, niin valmistellaan jotain, esivalmistellaan Jumalan valtakunnan tulemista, mutta ennen kaikkea nyt puhun myöskin siitä, että toista valtakuntaa, antikristuksen aikaa valmistellaan, kohta seurataan. Oikein miettinyt, miten ahdistavaa on ollut näiden kontrollin alla monissa paikoissa. Tämä on pientä esimakua siitä, minkälaista tulee olemaan, kun on antikristuksen aika. Mutta mitä tämä tulisi saada aikaan meissä? No, mä oon jo hyvin pitkälti kuvaillut, mutta mä annan 2 ajatusta tähän loppuun. Ensinnäkin meidän tulee valmistautua. Mitä vähemmän aikaa on jäljellä, sitä intensiivisempi voisi sanoa on tämä valmistautuminen. Mä oon mennyt kerran elämässäni naimisiin, enkä suunnittele toista kierrosta. Ja 1. tammikuuta 2004 mentiin kihloihin. Tää oli se sormus, en tiedä näkyykö. Ja siitä päivästä, elokuun 21. päivään, me suunniteltiin, me valmisteltiin. Mutta vaikka on kuinka hyvä suunnittelemaan ja valmistelemaan, niin tietyt valmistelut, ne tulee vaan siihen loppupäähän. On ruuat ja kaikki vaatteet ja pitää varmistaa, että missä ihmiset istuu. Ja vaikka kuinka hyvin valmistelee, sille viimeiselle viikolle pukkautuu asioita, jotka täytyy saada kuntoon. Ja tietenkin kaikkein kaunein asia, mikä tapahtuu viimeisenä päivänä, ainakin meidän suomalaisessa ja ruotsalaisessa kulttuurissa, niin samana päivänä tai aamupäivällä morsian, kyllä sulhanenkin, mutta kyllä se morsian on aina se kaunotarsa. Se on se keskipiste jotenkin. Hän laittaa, vaikka kaunis onkin, laittaa itsensä kuntoon, laittaa hiukset, laittaa korut. Ja sitten se morsiuspuku ja sitä ja huntuja, sitä varjellaan kaikin tavoin, kunnes on aika astua sulhasen eteen ja papin eteen ja heidät vihitään. Mitä lähempänä me ollaan sitä hetkiä, mä uskon, että taivaassa melkein hääkello ja ollaan jo valmiina soittamaan ja se pasuna kuuluu. Mitä lähempänä ollaan sitä hetkeä, sitä enemmän me koetaan, jos me vaan kuullaan ja ollaan hereillä. Pyhän Hengen kutsu ja Jeesuksen kutsu valmistautuu, että me oltaisiin se morsian ilman tahraa, ilman ryppyä, että me oltaisiin täysin valmiita. Ja me myös rohkaamme sitä muuta, valmistaudu. Meidän tulee elää valmiina, mutta jatkuvasti, koska Pyhä Henki myöskin haluaa tehdä työtä Kristuksen ruumiin kanssa, morsiamen kanssa. Ja kun tämä hetki on lähestymässä, kello on lyömässä, niin Pyhä Henki itse tekee työtä. Henki ja morsian huutaa, tule Herra Jeesus. Ja mä oon ollut valmistelemassa konferensseja ja oon kirjoittanut kirjan. Ja mitä lähempänä ollaan sitä hetkeä, että se deadline tulee, niin sitä enemmän tulee tietynlainen paine. Kaikki pitää saada kuntoon, kaikki pitää saada valmiiksi. Me ei haluta olla niiden ihmisten joukossa, joista Jeesus esimerkiksi sanoo, Luukas 23, 34-36, pitäkää varanne, ettei päihtymys ja juopottelu eivätkä maalliset murheet raskauta teidän sydäntänne, niin että se päivä yllättää teidät äkki arvaamatta, niin kuin on ansa. Se päivä näet saavuttaa kaikki, jotka maan kamaralla asuvat. Valvokaa siis kaiken aikaa ja rukoilkaa, että saisitte voimaa paeta kaikkea sitä, mikä on tapahtuva ja seisoa ihmisen pojan edessä. Ja myös Paavali rohkaisee näillä sanoilla, Roomalais 13:11-12, te tiedätte, mikä hetki on käsillä. Teidän on siis jo aika herätä unesta. Sillä pelastuksemme on nyt lähempänä kuin silloin, kun tulimme uskoon. Yö on kulunut pitkälle ja päivä sarastaa, eikö mahtavaa? Meidän on siis luovuttava hämäristä teoista ja varustauduttava sellaisiin tekoihin, joita tehdään päivän valossa. Tämä on se valmistautumispuoli. Ja sitten on kolikon toinen puoli, jos nämä 2 asiaa saan esittää ja tähän päätän. Että meidän tulee tehdä meidän tehtävämme. Ja meidän tulee yrittää saada mukaan niin monia kuin mahdollista näihin häihin. Ja tästä Pietari kirjoittaa, ja tämä on viimeinen Raamatun kohta, 2 Pietari 3:4-8-10 sen alkuosa. He sanoivat, missä on lupaus hänen tulemuksestaan? Onhan siitä lähtien, kun isät nukkuivat pois,
kaikki pysynyt ennallaan ja luomakunnan alusta asti. Tämä yksi älköön kuitenkaan olko teiltä salassa, rakkaani. Herralle yksi päivä on kuin 1000 vuotta ja 1000 vuotta kuin yksi päivä. Ei Herra viivytä lupauksensa täyttämistä, vaikka jotkut luulevat hänen viivyttelevän, vaan hän on pitkämielinen teitä kohtaan. Ja nyt tulee se syy, miksi ehkä Herran tulo vielä viipyy hetken. Hän ei näe tahdo, että kukaan joutuu kadotukseen, vaan että kaikki kääntyisivät. Mutta sitten hän muistuttaa vielä, mutta Herran päivä tulee kuin varas. Herran päivä on tulossa ja me ollaan niin lähellä sitä. Ja haluan vielä tähän loppuun vaan tiivistää. Aika on lyhyt. Meillä on hyvin vähän aikaa lähellä. Ollaan valmiita, valmistaudutaan, rohkaistaan toinen toisiamme pysymään valmiina. Otetaan elämästä pois turhia asioita, varmistetaan, että tyhjän päivän sitten toissijaiset asiat ei saa meidän elämästä otetta, vaan että se, mikä on kaikkein tärkeintä, nousisi pinnalle meidän omassa elämässä ja siis myös ajatellen muita ihmisiä. Että me vietäisiin saalista taivaaseen. Rukoillaan vielä tähän loppuun. Kiitos Herra näistä ajatuksista, joita olemme yhdessä saaneet tutkia, puhua, miettiä. Kiitos Herra siitä, että sinä olet pian tulossa ja aika on käymässä vähin. Me ei tiedetä tarkalleen kuinka monta päivää, viikkoa, kuukautta tai kenties vuotta meillä on jäljellä, mutta auta meitä elämään niin kuin sanasi meitä opettaa, että me käytetään meidän aika oikein, että me jopa joudutetaan sinun tulemuksesi päivää omalla elämällämme kutsumuksella, jonka olet jokaiselle meille antanut. Siunaa jokaista, joka on kuullut tämän puheen. Ja jos siellä joukossa on joku, joka ei sinua tunne, niin Jeesus, kiitos, että hän saa ottaa sinut vastaan tänään. Ja hän pääsee myöskin taivaaseen, kun tulee se hetki. Kiitos Herra, että myös siunaat jokaista uskovaa. Ennen kaikkea kaikki näet, jotka kuuntelee tänään, Herra, on uskovia sinun palvelijoita. Vahvista ja anna uutta intoa juosta loppumetreille aivan maaliviivalle asti. Täysillä sinun kanssasi. Kiitos tästä kaikesta. Jeesuksen ihanassa nimessä. Amen. Amen. Eikö ollut raitistavaa kuulla tuollainen sana muistutuksena todellisuudesta, joka keskellä, niin kuin Petri sanoi, alkuseurakunta eli, ja herätykset ovat eläneet. On raitistavaa tutkia omaa elämäänsä ja antaa Pyhän Hengen siellä seuloa omaa sydäntä. On raitistavaa, niin kuin moni loppuvaiheessa kuolinvuoteellaan haluaa laittaa asiat läheistensä kanssa kuntoon. Ihan vaikka varmuuden vuoksi soittaa sille jollekulle, jonka kanssa arvelee, että siellä on jotakin sellaista pohjalla, joka pitää saada vielä kuntoon. Anteeksi antamus. Ja on raitistavaa ajatella, että me saamme odottaa oikein sellaisen, niin kuin Petri sanoi, jännityksen vallassa, niin kuin morsia ja sulhanen odottaa hääpäivää. Sellaisen jännityksen vallassa saa odottaa Jeesuksen takaisin tulemusta. Ja on raitistavaa ajatella, että ketkä eivät vielä ole kuulleet evankeliumia. Otetaan tässä tauko, 1/2 tunnin tauko, ennen seuraavaa tilaisuutta. Mutta ei ole kiirettä mennä mihinkään, voitte jäädä istumaan siellä, missä olette. Sen kahvikupposen siellä kotonakin voi jättää ehkä 5 minuutiksi ennen kuin menee keittämään toisen kupillisen kahvia. Ja olla vaan siinä niin ja antaa Pyhän Hengen puhutella. Olla Jumalan Hengen läsnäolossa ja puhuttelussa. Ja sitten 1/2 tunnin päästä noin, niin palataan takaisin sitten viimeisen tilaisuuden pariin.